niitä täällä jo monta miljoonaa. Eikä kaikki voi voittaa tätä kisaa. Eikä tiimalla sisä vähenee, mikset me. Ja tartut tilaisuuteen, vain tekosyitä kuulen. Ja mä luulen, ettei susta siihen oikeesti oo. Jos eri mieltä oo, niin miksi siinä vielä seisot ja oot hiljaa? Mitä oikein odotat? Etkö osaa vai etkö uskalla? Tahtoisin tunnustaa tunteesi minua kohtaan. Kyllä se susta kuvaa. Punastut kun kuiskaa sun korvaan. Mitä tekisit jos muuttaisin Norjaan? Mä iskisin tyttöä sorjaan. Ole korrektia kovin, onko rikki sinun vastaanotin? Päivät kuluu, viikot vieri, mistä hiljaisuus kieli? Onko tunteita ollenkaan? Mietin ottaessani vastausta. Toisaalta olen varma siitä, että sinulle mä riitän. Olen nuoruja, huhuja, käännellyt antenneja, tulkinnut signaaleja turhaan. Mitä oikein odotat? Etkö osaa vai etkö uskalla? Jos muuttaisin Norjaan, mä iskisin tyttöä tyttöä torjaa. Mitä oikein on?